Moi, täällä LPS Aalto. Istuin vessassa, niin mä sillä aikaa tehdään YouTuben Medusa-videon. Koska oikeesti tää on medusoja, mut ne ei pistä siis onneksi. Mut siis oikeesti. Eli iskääks tää oikeastaan? Mä oon täällä siis mun iska on tossa. Ootakaa, mä zoomaan vähän tätä. Niin näette medusaa. Näettekö medusat? Pikkusöpöliinit. Ne on tuolla liiloja pikkupalleroja. Tuollaiset pikkupallerot. Eli me ollaan mökillä. Ja täältä mä aloin tekemään sitä LPS Petsit luonnossa videota. Niin sit mä aloin tekemään täällä. Tuossa on noin pienet pisteet on liiloja ja ne on. Mä yritin laittaa peililtä alkuunsa, mutta se ei oikein syykannut, koska ei ole verkkoa. Meillä ei ole SIM-korttia siinä, mutta Vännyssä on SIM-kortti, joten vähän ärsyttävää. Onko tuolla kuollut medusa? Aivan sama ällöä kuitenkin. Aivan sama. Ei se niin ällöä ole. Tai ei se niin ällöä näytä, mutta täällä on ihan kauheasti levää. Mut kuitenkin medusat on niinku puhtaan veden merkki tai jotain. Lol. Oottakas hetki. Mä katoin, jos mä pääsisin. Okei, joo, mä muistan ton, ei tonne. Joo, mä antaa olla. Eli joo. Wow, mä en huomaa että ton talon alle pääsee, jos on vedessä tai jotain. Mut mä en halua mennä veteen. On syksy. Kylmä. Ja tulee. Ei. Ei kiitos minulle. Minulle ei kiitos. Ei kiitos mulle. Ja mulla on kylmä. Ja mun iska on vessassa. Aivan sama. Ja sähkölampuja. Jep. Ja mä rakastetta kuvata. Aivan sama. Eli mä en tiedä mitä mä tekisin nyt, mutta tästä tuli aika lyhyt video. Tai tästä tulee lyhyt video. Ja moikka! Jos tästä tuli lyhyt video. Ja sitten kun tuolla on jotain, joten moikka!